Kiitos. En tule tänne ehkä mitään tällaisia pikkuballadeita laulamaan. Mä oon pahoillani, että nää on bileet. Ja kun mä katson kelloa, se näyttäisi siltä, että nämä bileet alkaa niinku... Lego. Satu Lego. Hey Kuge, kommer du hit? Du kan komma också hit och titta. Mitä jos hetki on tämä? Ja kaikki polot johti tähän eikä Roomaan. Tarviiks muuta odottaa? Kun meillä on nyt Hai daw, sabi ni Kiano Kugi. Hello! Come here. Come here. I don't know. Aha. Hindi, mas lalo di makikita kasi matatangkad yung mga dun. Mas maganda rin malayo ka. Bakit kasi sa akin maglayo? Dito ka magano. Hindi makikita. ja